Hyvät päättäjät, arvoisa kaupunkikokous. Tänään muutetaan maailma, koska sehän ei ole koskaan valmis. Siksi te olette koolla. Te edustatte todellisuutta ja sitä arkea, joka toisilta päättäjiltä voi jäädä tunnistamatta. Olette elämämme parhaita asiantuntijoita, eli käyttäkää sen asiantuntemuksen ääntä rohkeasti ja kuuluvasti. Hyvät kaupunkikokouksen osanottajat, minulla on tosiaan miellyttävä tehtävä olla teidän kanssa täällä tänään ja on todella hienoa, että toisen kerran tämä tilaisuus on järjestetty ja uskon, että tästä tehdään perinne. Mutta meillä on paikallaan myös täällä valtuuston puheenjohtaja Riikka Moilanen ja hallituksen jäsenä Tuija Pohjola, että me halutaan todella rakentaa sitä siltaa yhteistyötä teidän kesken. Kaupunkikokous. Minä olen Tuomas Alfthan, Madettojen musiikkilukion abiturientti. Olen myös ONEN eli Oulun nuorten edustajiston puheenjohtaja. Oulun nuorten edustajisto valittiin viime joulukuussa nuorisovaaleissa, kuten varmaan moni täälläkin on huomannut. Ja olen ollut useamman vuoden tässä osallisuustoiminnassa mukana, oikeastaan ihan alusta alkaen. Ja toimin nyt täällä kaupunkikokouksessa toisena puheenjohtajana. Arvoisa kokousyleisö, kuuluu varmaan näinkin sinne taakse asti. Minä olen Pasi Laukka ja osallisuusvalmentaja Nuorisoasian keskus. Mukava nähdä teitä täällä päättämässä hienosta asioista tänään ja toimin tässä kokouksessa tavallaan sihteerin virassa, mikä on erittäin mukava sellainen. Mutta tervetuloa ja nauttikaa tästä 2 tunnista. Hei, me ollaan Oivasta, eli Oulujen nuorista vaikuttajista. Minä olen Sanna Ammonet, Oivan puheenjohtaja. Hei, olen Maria Kariniemi, Oivan jäsen. Hei, olen Salla Huotari ja olen Oivan jäsen. Meidän lausuntoesityksemme on Action Passin parantaminen. Eli Action Passihan on 13-18-vuotiaille nuorille suunnattu ilmainen liikuntamuoto, joka tarjoaa muun muassa sulkapalloilua, uintia ja parkouria. Haluaisimme Action Passiin paremmat ajat ja enemmän liikuntalajeja. Miksi? Ei kerkeä käyttää kaikkia liikuntamahdollisuuksia, kun Action-toiminta saattaa joskus alkaa samaan aikaan, kun koulu loppuu. Toimintaa pitäisi järjestää myös myöhemmin, esimerkiksi 5. Olisi monipuolisimmat liikuntamahdollisuudet ja oppisi harrastamaan kaikenlaisia liikuntalajeja. Meidän säästökohdeideamme on, että kaikissa oppiaineissa ei välttämättä tarvitse olla 2 kirjaa. Yhdessä kirjassa on runsaasti paperia, siksi 2 kirjan hankkiminen on paperin tuhlausta, joka kuluttaa luontoa. Pelkällä tekstikirjalla ja vihkolla pärjää hyvin tekemällä vain tekstikirjan tehtävät vihkoon. Siksi tehtäväkirjaa ei enää tarvitse. Silti kielioppeihin voidaan säästää tehtäväkirjat. Kiitos. Hei arvoisa yleisö. Minun nimeni on Janne Naakka ja tässä on Teodora Kesäläinen ja tässä on Iina Korkola. Olemme Kevasta. Ensimmäisenä puhumme siitä, millainen on virkeä ja viihtyisä koulu. Virkeässä ja viihtyisessä koulussa oppilailla on hyvä oppimisympäristö. Oppilaat ovat aktiivisia ja motivoituneita opiskelemaan. Koulussa ei ole ikäviä häiriötekijöitä, kuten kiusaamista tai huonoa yhteishenkeä. Virkeässä ja viihtyisessä koulussa on hyvä ilmapiiri ja se lähtee siitä, että oppilailla on mukava olla. Jotta oppilailla olisi mukava olla, täytyy koulussa siis olla perusasiat, kuten kalusteet kunnossa. Tulkaa vaan lähemmäksi.
tässä on tämä itse asiassa aika valtaisa kaarti, joka valittiin nyt nuorisovaaleissa joulukuussa, kuten varmasti monet muistaa. Me haluttiin nyt esittäytyä täällä kaupunkikokouksessa, etenkin sen takia, että me ollaan niin uusi porukka ja meitä ei pakosta tiedä niin kauhean hyvin vielä. Ja lisäksi me on päätetty aloittaa tämmöinen kummitoiminta näille osallisuusryhmille, joka tavallaan edes auttaa sitten sitä, että osallisuusryhmistä sitten jatkossa tulee tähän Oulun nuorten edustajistoon sitten jäseniä. Ja mä voisin vaikka aloittaa tässä esittäytymisen, eli kuten tässä nyt aiemmin on tullut ilmi, niin olen Tuomas Alfthan ja olen tämän porukan puheenjohtaja. Terve, minä olen Anssi Heikkinen. Hei Janina ja on Paffin kummi. Terve, olen Joonas Björkbakka ja toimin ton tekoryhmän kummina. Daniela Lassard. Aleksanteri Nikula ja olen tämän Oiva-ryhmän kummi. Joo, Milja Holmi ja Ylikiimingin ryhmän kummi. Oskar Ervasti ja Ovan kummina. Joo, mä oon Taneli Toppari ja on ton Kastelin vaikuttajien kummi. Hei, mä oon Fanni Moilen ja mä oon Onen toinen varapuheenjohtaja ja myös Veton kummi. Hyvä. Hei, mä oon Naomi Meijerahov ja mä oon keskustan vaikuttajien kummi. Jussi Vaara. Samu Seppänen, se ensimmäinen varapuheenjohtaja. Hei, mä olen Kittilä Sarlotta. Terve, mä oon Korse Antti ja toimin Manu-ryhmän kummina. Pia Takala, olen sihteeri. Ella Parviainen. Lotta Savola ja Oivan kummi. Hei, olen Viiteilä Anna. Hei, Paukkusen Reetta ja on Kaakkuri ja Maikkula alueen kummi. Terve, mä oon Sami Sallanko ja mä oon ton Kaakkurin vaikuttajaryhmän kummi myös. Virkeä ja viihtyisä koulu. Nostakaa käpälä pystyyn nyt. Nostakaa pelkkä vihreä. Hei, pitää käydä kädet pystyssä niin pystytään laskemaan.